Eiköhän 4 riitä jo vähän tohon katon alkuun. Ei, kai se vähän. Kai se vähän. Tosiaan ei varmaan tehdä mitään 50 tilaa spessua, mutta jos tulee 100 tilaajaa, tai sitten kun tulee 100 tilaajaa, niin sitten tehdään jonkinmoinen spessu, mutta en tiedä yhtään millainen. Koska ainakin sillä muun videolla, missä mä sanon, että käykää tilaamassa, niin siinä ei ole muuta kuin vasta jotain 50 näyttökertaa ehkä, en mä muista enää. Niin joo. Riittäisiköhän 2 stackia ja 24 siihen jo? Kyllä ne aika pitkälle jo mennään. Jos ei riitä, niin sitten mä tuhakkaan täältä lisää, koska mä tiedän missä sitä lisää on. Tossakin on sitä vielä kaiken lisäksi. Hiiltä. Onko meillä hiilipulaa siellä? Meillä on 51. Joo ei. Vielä ainakaan. Mä kuulen heti spiderin, kun mä menen lähellekin tätä. 3 creeperiä, mitä? Onko kiva? Ihan vierekkäin, ne vaan tulee tuolta luolasta. 1 kuoli. Toinen... Ei! Älä kuole. Hei ne sulla tapaa, sulla on armorit. Hui saa. Hypärä ja chestplate vaan. Ai jaa, sulla ei ollutkaan fulleja. Ei. Mä en tiedä mistä mä tuun pois. Täältä varmaan. Ehkä. Joo, varmaan ehkä. Joo. Täältä. Voitais tehdä joku suora tie ehkä tohon tonne sinne mineshaftiin. Ettei vahingoskaan eksytä sitten, kun mennään ehkä sinne luolaan. Kun mä saan tätä kattoa nyt tästä vähän tehtyä jo, niin mä teen sellaisen siistin jutun portaat sinne alas. Kun siinä on, mä asutan tää ihme kanjonin päällä tai sellainen. You know the me. Voitais tehdä ehkä jonkun eriväriset ovet tähän, sitten jos löydetään joku dark oak joskus, niin. Oisko sulla vipata lapio mulle, kun tää menee rikki nyt? Onks toi hieno? No tää on ihan liian hieno on tää täällä. Joo. Tää ehkä hienointa näistä uusista. Niin. Tosiaan tehtiin tuolla minitubessa, niin jos joku on vielä nähnyt sitä, niin tehtiin valkoisesta tommosesta, niin se ei ollut hirveän hieno edes. Että se voisi kyllä vaihtaa ehkä jossakin vaiheessa joskin siihen ruskeaksi vaikka tai tohon. Tai ruskeaksi, en mä tiedä millainen se oli. Tähän lattiaan menee kyllä aika paljon tätä, että... Niin. Saatana mikrofoni taas. Tää on huonosti kiinni mulla tässä. Tähän kato mun paidassa. Ei, noniin. Paidassa kiinni. Onko? Kun se on tällainen, tää on se webcam, niin se pysyy tossa. Siinä on sellainen siisti. No perhana mä haluan mennä tonne ylös. Joo, mä en usko, että nää riittää vieläkään nää mun. Tai no... Jos riittää, niin kyllä menee hikiseen. Nää ei kyllä riitä nää mun kattoainekset ainakaan. Joo, mutta hei, mä voisin mennä kyllä varmaan ainakin sitten ihan pian mainaamaan, jos sä vaikka rakennat tuota kattoa, niin jos mä löytäisin timanttia, niin Joo, mene sinne 9 kerrokseen. Joo, niin kato, sitten voitais päästä Netherinkin jo aika lähellä, että... Shit. Ei muuten riitä. Ei riitä, ei millään. Nyt on enää 40 jäljellä, niin... Ei millään riitä. Jep. Loppuu ihan just. Joo. Paljon. 2 jäljellä. Shit. On muuten aika lähellä, että riittää. Niin, pitää pari.
Ehkä no mä hakkaan parikymmentä niitä, niin sitten se riittää kyllä. Sitten mä menen mainaamaan. Tai no mainaahan mä nytkin, mutta niinku... Joo, ihan sama. Kaivostelemaan. Varmaan joo, täällä sitä oli äsken. Mitähän me seuraavaksi rakennettais? En tiedä. Pitää käydä hakkaa cobblestonea. Joo, mä hakkaan tällaista ihme... Oliks tää jo andesiitti? No eiköhän 28 chipaletta riitä siihen viimeiseen osioon. Varmaan jää vähän ylikin. Harvi kun noista ei voi tehdä vielä mitään portaita tai sellaisia, koska ne vois olla hienoja. Niistä muuten varmaan tulee se päivitys. Niin, ainakin toivottavasti tulee. Ei. Ai niin joo, hemmetti ne soihtut. Vai laitoiko se tänne soihtuja? Sä laittanut tänne soihtuja näköjään. Tänne on cobble-kaivoksen. Kiitos siitä. Joo, mä pistin sinne pari siinä, kun mä huomasin, että sä oot kaivannut sinne, niin... Menisin rikkoa sun sängyn vahingossa äsken. Noin. Sitten... Noin. Riitti helposti, jäi 20 yli. Joo. Tää on kyllä tosi hieno tää lattia, että... Että koko talo on aika hieno. Niin. Toi on täynnä. Miltä se näyttäisi, jos mä pistäisin ruskeita näihin väleihin? Silleen niinku... Tässä olisi niinku kahta eri. Hyi! Ihan kamalan rumaa. On talo yksivärinen vaan. Joo. Mä vaan kokeilin. Se oli ihan saakelin rumaa. Oiskohan tänne sulanut sitä rautaa? Joo. Mä pistän lisääkin sulamaan. Mä tein itselleni full armorit tästä nyt ainakin ensiksi itselleni. Hetkonen, teinköhän mä nyt väärä tosiaan sen. Hyvä. Nyt mä teen varmaan itselleni kaikki rautatyökalut tästä ja lähden mainaamaan. Tai mä teen 3 rautahakkua tästä nyt alkuun, niin... Se varmaan riittää jonkin aikaa. Noin, ja sitten ehkä rautakirves. Joo, noin. Nyt mä oon ready. Eikö siis valmis? Ei ready pelaa. Soihtuja vähän lisää pitää ottaa, niin sitten mä oon... Jos me tehdään joku iso projekti, niin me otetaan joku kaveri aina mukaan. Joo. Niin se on paljon nopeampaa. Niin. Jos me tehdään joku oikein iso. Niin. Esim. Joku XP-farmi tai tällainen. Niin, sitten otetaan joku siihen jaksoon mukaan. Mutta en tiedä, ei välttämättä vakituiseksi kukaan tuu tänne. Ei tänne. Tää on meidän 2 kanavan. Mutta vierailijoita saattaa kyllä tai tuleekin. Mä jatkan varmaan vaan ihan tästä suoraan eteenpäin, mistä tää meidän kaivos tuleekin. Heti rautaa. Kävikö se siellä ylhäällä päin? Joo. Sielläkin oli rautaa aika paljon. Mulla on nyt 2 täkkiä soihtuja, etteikö se nyt vähän aikaa riitä. Joo. On 3 täkkiä kople, niillä pääsee jonkin matkaan. Mullakin tulee tässä, kun mä kaivan alaspäin. Paitsi nyt on kyllä näitä uusia kiviloja pelkästään tässä edessä. Kaikkia kivilajeja tullut jo nyt vastaan. Voitti mossystoneja. Mikähän kerros mulla? Mistä sen kerroksen näki tässä? Se on tuossa 20 tällä hetkellä.
rautaa. Niin 9 kerrokseen, onko mä menen? Joo, sieltä löytyy hyvin. Juu. Tee sitten sellaista ihmekäytävää, että saadaan vähän niinku cobblestonea. Millaista käytävää? No sellaista niinku mainaat vaan 1 leveä käytävä. Joo. Mä oon tällä hetkellä nyt 9 tässä justiin, että Juu. tässä kohdassa se olisi sitten. Mä tein tähän pienen mainauskopin, että löytyi heti redstone. Joo, hakkaa vaan. Sitäkään meillä varmaan ei vielä ole. Tehdään taas sellainen ihmeellinen automaattifarmi. Se on hyvä. No, jos tehdään jostakin eri materiaalista kuin cobblestonesta, niin sitten saattaa ihan hieno. Niin. Me tehtiin siinä mun Aaron ja mun pikkuveli ja Pleikka maailmassa sellainen puusta, sellainen, jossa oli harjakatto, se on aika hieno. Niin, mutta silloin kun se oli meillä, niin silloin me tehtiin cobblestonesta. No, se oli ihan silleen kyllä ihan hyvä. Varmaan mulla on taas, niinku, ootapas mä sanon, 32 rautaa plus lisää on tulossa vielä. Nyt mä oon bedrockissa vahingossa, kun mä kaivoin rautaa, niin meni bedrockiin saakka. Ja. Petikivi, bedrock. Vaikka sen suomennus peruskallio. Niin. Kai se on sitten englantia se bedrock. Niin. 36 rautaa. No vitsi. On vähän hidasta tää katon rakentaminen. Mä unohan aina pistää soihtuja. Ja. Koska mun näyttö on aika valoisa, niin mä se ei haittaa vaikka Mulla taas on hemmetin tuhma jostain syystä, mä en näe mitään. Niin mä katson sun videosta, niin sä et nähnyt mitään siinä. Aha. Nyt meni eka pikkirikki, hehe. Pikkirikki. Paljon sulla on kobbeleja? 2 stackia ja 34. Hyvä, sillä me saadaan katto jo valmiiksi. Ja. Nyt pistän kyllä soihtuja tänne. Nyt ei mobeja spawnaile. Redstone ja sen takaa voi löytyä timanttia. Ja hiilen takaa. Niin. Tai ihan minkä uuden takaa vaan. Kuitenkin mä vaan maininnut täällä niin kympillä, että kaikki timantit on vaan mennyt niinku tästä mun jalkojen alta silleen, että... Mä en kyllä mainaa alaspäin nyt itselleen. Jalkojen alta. Tipun kuitenkin laavaa. Niin kuin varmaan yleensä mulle käy, että kun mä kaivan alaspäin, niin tipun laavaa. Kuulenko mä laavaa vai kuuluuko se sulta? Ei multa kuulu mitään. Semmoista pientä semmoista pluplutusta niinku kuuluis. Johon voi laittaa lasit sit taas. Hieno. Mä en löytänyt tällä hetkellä vielä mitään muuta kuin redstonea. Joo, mä kuulen nyt rautaa tosiaan kuin laavaa. Ai kuulitko? En minä tiedä. Mitä vitsiä. Se ainakin kuulosti ihan siltä. Mun Minecraft ainakin niin pienellä, että ei koskaan voi tietää. Timanttia! Jes, paljon. Toivottavasti 3. 1, 2... Nice!
3, 4, 5, Yes. 6. Kummallekin hakut. Yes. Yes. Vai säästetäänkö tohon enchantment tableen? Okei, ehkä joo, enchant tableen voidaan säästää. Mä tuon ne heti ylös. Juu. Etten mä kusen laavaan. Mä kuselle vaan. Hemmetti, mä hätä tässä nyt. Näin. Mä sain achievementin. 2. Diamonds. Tuohon menee 6, 12 tällaista, joo. Mä haluan tehdä myös sen toisen achievementin, että mä annan sulle sitä timanttia, niin mä saan siitäkin achievementin. Mä näen sun nimen. Mäkin näen sun. Kato mua. Mä oon täällä. Näetkö sä mut? Jos olit siinä ikkunassa, oliko? Juu. Timantteja. No niin. Jee. Mitä? Heitä vielä uutta. Mä en saanut sitä. Sä sait timantteja sinulle. Mä sen sain Leelle. Sain 2. Noita saavutuksia peräkkäin. Mä heitän sulle kaikki, joko nyt se antaa mulle yhden achievementin. Ei. Ihan niinku. Mä teen nyt sen timantti haksaajan mulle tästä nyt nopeasti. Haluatko sitä cobblestoneä? En mä enää tarvitse. Paitsi voin mä kyllä ottaa, jos mä teen sen. Paitsi siis mä teen puusta kyllä sen terassin mieluummin. Paljon hienompi. Joo, tee se puusta mieluummin. Mä tykkään tosi paljon sitä Dark Oakista, niin se olisi kyllä tosi hauskaa, mutta... Täällä ei oo sitä missään lähellä. Ei niin. Pitäis varmaan lähteä seikkailuun taas jossakin vaiheessa. Joo, pidetään seikkailu. Koordinaatit ylös vaan. Shit, 1 missattu. Ois riittänyt muuta. Pitää mennä hakkaa vähän puuta tosta, että mä voin ottaa sinne kaivokseen mukaan. Mä en nähnyt ketään mobia ja sit sä näet heti niinku jonkun zombin siinä. Niin. Ja nyt mä kuulen skeletoni. Ja kaikki siellä mettässä. Au. Jes, mä sain siltä nuolia ja noita perunoita. Juu. En mä siltä oikeesti perunoita saanut. Mä jo ajattelin, että sä sait perunoita. Et skeletonilta perunoita. Mikä? Puuta. On meillä vähän puuta. Eiku onhan täällä puuta. Mä heitän nyt 3 timanttia tuohon. Ja sitten nopeasti craftaan tästä se timupiki ja lähden mainaamaan. Jos mä kusen laavaan, tai siis feilaan laavaan. Eiku, se aitahan on ihan hemmetin kallis nykyään. Onko? On. No ei se mitään. Olisi kyllä silloinkin aika kallista. Niin. Nyt se on vielä kalliimpi. Niin. Ja mä tein portteja kaikista. Tein portteja sitten oikein, sinne meni vähän puuta, mutta eipä porteista pulaa aina. Niin. Paitsi silleen sitten kun katsoo sinne chestiin eikä löydä sitä, sitten no pitää varmaan tehdä uusia portteja ja sitten... Niin. Näin se aita tehtiin. Tein sen väärinpäin. Mäkään tein sen väärinpäin, en tiedä mistä se johtuu, mutta... Sitten kun yrittää jotain porttia tehdä, niin sitten tyyliin tekee aitoja, että... Hiiltä ja redstonea. Nyt näyttää siltä, että voisi olla timanttia. Minne ne mun aidat nyt meni? Timanttia! Jes. Mennään taas tehdä meidän näitä portteja. Siitä oli vaan... lisää vielä, nice. No hemmi. 4 timanttia heti taas. Hyvä. Nyt saadaan Redstone takaa löytyi. Oli semmonen tunne heti, että kun oli hiiltä ja redstonea vierekkäin. Nuilla periä. Sitten pitää käydä hakkaa puuta. Mä hakkaan noita puita tosta meidän takapihalta. Saadaan tyyli varmaan heti jo tässä jaksossa, kun... Ei kun siis, niin... Jos Timu armorit. Niin. Joo.
No ensimmäisenä ehkä mitä me niin tehtäis kummallekin timut chestplatet, jos meillä olisi niin paljon rautaa. Mutta eikä kannattaa kyllä tehdä toolsit. Niin. Ja sitten, mutta jos meillä olisi niin paljon, niin ehkä ensimmäisenä tehtäisiin ne armor, mikä chestplate. Tää on aika hieno tää. Mä kuulen täällä skeletonin ääntä, eli luolasta varmaan lähellä. Jaa, siinä on joku siisti juttu. Tää on hieno kanjoni tää meidän paikka, missä me asutaan. Niin. Löytyisispä nyt ravine, niin siellä olisi ihan varmaan timantti.